No niin, aloitetaanpas lehdistötilaisuus jälleen kerran. Blues osoitti olevansa maineensa arvoinen, eli milloinkaan ei anneta periksi ja loppuun asti mennään 1100. Ja otetaan bluesin valmentajan Lauri Marjamäen kommentit ottelusta. Ole hyvä, Lauri. No joo, joukkuehan oli alusta lähtien, kun katsoi, kun me tultiin peliin, niin oltiin kyllä voittaaksemme täällä. Että iso kiitos siitä tietenkin porukalle, että meillä oli 4 huippupaikkaa ensimmäisessä erässä meidän laskujen mukaan. Ihan semmosia, meillä on huippupaikat semmosia, mistä tilastomieskin tekee, mutta ei tehty ja 0-0. Että taasko tulee sama laulu ja sama tarina. Ja sitten 3 pistettiin itsemme vielä ja siitä heti 1-0. Mutta tärkeä maali Talajan maali aloituksesta 1-1, suht nopeeta. Ja sitten oltiin vähän saamassa momentumia, sitten otettiin taas jäähy ja taas se meni Kalpalle se kakkoserä, mutta se, että puolustettiin fiksusti ja 3. erä sitten, niin työ toi tulosta, että hienoa tietenkin nähdä, tuo 95 syntynyt Ikonen tekee maaleja, Aaltonen 93 syntynyt, Kähköset, Talajat, niitä maaleja me ollaan odotettu ja niitä me saatiin ja ei mitään, taistelu jatkuu, tosiasiaan kuitenkin, että me ollaan 2 voittoa vasta saatu ja kaverilla on 3, että kyllä meillä parannettavaa riittää, mutta yritetään analysoida tämä ja parantaa ja sunnuntaina sitten taas miekkaillaan. Kiitos. Ja sitten Tuomas Tuokkola. Joo, tämä on ottelusarja, että kyllä meilläkin jonkin verran tuossa analysoitavaa on, että tämä oli toinen kerta peräkkäin, kun me epäonnistuttiin ottelun lähtöön ja puhutaan ensimmäisestä 5 minuutista. Sielläkin ehdottomasti parannettiin ensimmäisessä erässä, se olisi voinut olla 0-0 tai 1-1 eka erän jälkeen se pelaaminen. Et myös me saatiin siinä omat paikkamme. Jäähyjen merkitys on aika suuri, että niin kuin Late sanoi, niin ylivoiman jälkeen niin se momentum tällä hetkellä siirtyy niin kuin sille joukkueelle, joka siinä ylivoimalla on ollut. Ja mun mielestä me oltiin parempi joukkue toisessa erässä. Me luotiin ylivoimalla riittävä määrä niitä paikkoja, että olisi voitu kääntää sitä peliä itselle, mutta ei tehty ja tämä on maalintekopeli. Peli ja ne maalit ratkaisee, että 3. erä sinänsä harmittava, että minkälainen maali annettiin siihen 2-1, mutta sitten mitä sen jälkeen tapahtui, niin se kannattaa unohtaa ja kääntää katse siihen, että sarja jatkuu. Show jatkuu, karavaanin kiertää. Me hypätään huomenna bussiin ja bussi hyppää tänään bussiin, varmaan en tiedä vai lentääkö, mutta. Mun mielestä tämä on ollut kova sarja, hyvä sarja. Meidän pitää oppia. Ajettiin plussi ahtaalle, plussi tappelee ja taistelee loppuun asti. Meidän pitää ruveta tappeleen siitä ja se nyt on ihan sama, että kummas kentällä sä sen sarjan saat poikki. Niin. Kaikki oppimatkaa eteenpäin. Kiitoksia. Onko otteluvalvojalla kommentoitavaa pelistä? Ei ole mitään kommentoitavaa, että harmittava juttu tietysti siinä ensimmäisessä erässä tämä Toivolan loukkaantuminen ja sitä kautta tietysti sitten se Jussi joutui aika pahaan paikkaan ja tuollaisessa paikassa kuitenkin sanoisin, että oli ihan hyvä suoritus, että siinä tietysti sitten aina on vähän hankala paikka, että joukkueet kuitenkin ratkaisi tänään, pelasi mun mielestä ihan hyvää playoff-hokia, että tämmöistä taisteluhan tämä on. Sitten kysymyksiä joukkueiden valmentajille. Ilpo Lommi, ole hyvä. Joo, Marjamäelle, kovasti kaipasit ensimmäisellä erätauolla otteluvalvojaa. Siinä oliko sulla jotain sellaista ekasta erästä jäänyt, joka olisi tehnyt mieli mitä kysymys otteluvalvojalle? Itse asiassa se oli toisen erän jälkeen. Ei siinä siis sillä Leppänenhan oli kovassa paikassa ja suoriutui erittäin hyvin. Että se, että meillä on sanottu, että otteluvalvoja päivystää tuossa aitioiden välissä, ettei päävalmentajat mene tuomarille suoraan mitään sanoa tuossa erätauolla, niin sitä mä vaan siinä kritisoin, että muutenkin kun mennään pienellä ryhmällä, kun Toivola tippuu, niin sitten otteluvalvojat varmaan niin kuin vielä vahvemmin mukana, ettei siinä mitään sen kummallisempaa. Oliko muita kysymyksiä valmentajille? Ei ollut. Kiitoksia. Lehdistötilaisuus on päättynyt.